Ahoi! Nyt ootta sillä takapenkillä. Tavallaan ootta takana ja... Körryytelläänpä sitten. Tämmössä pottupellossa nyt ajaa. Ihan ajan tämmöstä pottupellutta. Näyttää tuo kamerakki tärisevän siihen malliin. Niinkö pyssyy kiinni. Tämmösen mäen nousen tässä ylös, niin sitten päästään asfaltille. Kesärenkkat on alla, mutta nyt on tiet on jo sulanut, vaikka satoo lunta. Ei sinne mitään. Viikonloppu on. Huomenna on sunnuntai ja sittenhän se koittaa se maanantai ilonpäivä, kun päästään veneen laskemaan vesille ja lähdetään kalaan niin sanotusti. Tosi toimet alkaa sitten, että siitä se avovesi kanssa alkaa ruveta lyömään jaksoa linjalle sitten sitä mukkoa ja kaikkea muuta. Sitten on tässä ihan lähiaikona niin tulossa vaan sen verran paljasto, että joitain tubettaja henkilöitä on tulossa minun kanssa vähän oppimaan kalastusta, mutta ei ole niilo nyt kyseessä, mutta voin sanoa, että on vähän niinku isomman luokan tubettajia, mutta en paljasta ketään. Ne laittaa mulle viestiä, että haluais vähän kallaa ja vähän oppimaan jikashommia ja tämmösiä, niin viedäänpä pojat kalaan sitten. Ja sitten on niitä nuoria vien kallaan jossain vaiheessa, että on siinä jo tullut yhteydenottoja ja vanhemmilta on saanut niihin vanhemmilta suostumuksen, että kuitenkin pitää vanhemmiltakin kysyä varmistaa se, koska ne päättyy sitten videolle ja ihan jaksolle, niin pitää olla suostumus alaikäisten kanssa, kun pelaattaa, niin näin, mutta eiköhän sitä ihan täks kaavessa on sua ihan mielenkiintoista settiä. Ja tosiaan, niin kuin edellisessä videossa näette, niin näette ihan, että miten ne on tarrottanut sen venneen. Ja ammattimiehet on ammattimiehiä, että minä annan ohjees, vaan ainut ohje, mitä minä annan, että siinä olisi keltaista ja musta. Niin aika hienon kuosin ne on siihen rakentanut sitten niistä ohjeista, että oli keltaista ja musta. Ja tosiaan, niin hienon tekivät, ei voi muuta sanoa. Katsotaan se sitten läpi vielä lähemmin se, kun videolla sitten, että minkälainen sitä tuli ja mitä muuta siinä on. Ja muutenkin veneet tähän käyvään tarkemmin läpi varmaan sitten, että onko se kuinka vakaa se vene ja kaikkea tämmöistä nippelijuttua totta kai. Pitää lyödä vähän diiseliä tuossa tankin kautta nyt mennä ja laittaa vähän diiseliä tankkiin. Keskikulutus on ollut kyllä pientä tässä Volvossa, että jopa alle 5 litran päässyt sataseen. 5 litraa on syönyt sataselle, että tosi pien kulutuksinen aato on kyllä ollut Volvo ja tosi tyytyväinen on Volvon kyytti ollut, että kiitos niille ja iso kiitos niille ketkä jakso niinku jankata sitä, että ostan Volvo. Niin ei voi sanoa kuin, että ison peukalo, mutta että on ollut yksi parhaista autosta, millä on ajanut, että tosi tyytyväinen on Volvoon ollut. Otetaan mikki tuosta pois ja tankattaa, mutta tämmönen pieni video tähän. Vähän testasin myös, että miltä se näyttää siinä, kun se on tuossa keskellä tavallaan se kamera, niin kun vuosta takkoa päin, niin minkälainen
minkälainen setti siitä tulee. Mutta eipä tässä tämän kummasempia pientä lauantai-informaatiota. Tästä menee sitten kotiin ja kohta lapset nukkumaan ja ihan perus iltakuviot. Mutta eipä mulla tämän kummasempia, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin. No vittu, missä se on se nappi, saatana.